pitää ajatella, ketä käy alajetta eikä minua. Hyvää pääsiäisen päivä. Pääsiäisen jälkeen viikon kynttiläpalassa. Tässä on kova sata, alateella kova sata. Pääsiäisen jälkeen viikon kynttiläpalassa. Tällä vuonna kerran aloitetaan tämä. Kynttiläpalas. Vuosipäin Jeesus. Kanalla kerten ja makka kynttiläpalas. Näin. Ja aloitetaan ja ensimmäinen päivä sunnuntai. Tervetuloa kantaa juontajaisen joka viikko. Tämä pääsiäisen viikko Milassa. Tämmönen pojan hartas. Joo, ensimmäinen sunnuntai päivä pääsiäisen päivä. Ja aiemmin oikein ylätoisin tulesta. Koska meillä on aletaan kuvassa. Joo, tässä kertaan ja oikein pääsiäisen. Sunnuntaisinkin on aina tätä yläisyydestä tulesta. Päivä rauhoitettaisiin kertoa sitä, ettei eläinlaatu Jeesus. Ilmaisen epäväliä. Aapistossa lähtisä jalkauti heille edelläkasvamissa. Ila valasti opeta lähtiökoja vaihtovasta Jeesukselle eläviä. On pääsiäisen jälkeen viikko vietetään. Maanantai lähti isää tohtia päivää lauluja. Ensimmäinen päivänä suurta kekää. Tervetuloa kekää pääsiäisen päivää. Näin. Sitten otetaan laulu, alkulauluja Jeesusia huomaa. Ja sitten evakamera kestävyys ja kohtaisen jäätäviä. Ja sitten evakamera jälkeen 104. Piiloksua välävälä. Ja sitä päiväkohdassa. Hyvää sunnuntapäivää. Joo, otetaan lauluja, alkulauluja. Sinä ei vielä. Jeesus, sinä huomaat meitä jokaisen. Epävelitoma tunnin parani. Ei elämä usko. Kestä erohkovane, uupuvasta estä, yskiäskä ei. Jeesus, sinä tiedät kaikki
kaikki elämä. Usko alkaa siitä, käsikö ei jää. Kuule virilläni, suuri Jumala, tehdä sisipääni, kaipaisi Jumalaa. Vaivaa pataa juoja, aina etsisi, katso uskolla. Oponen sai, ei tiedä pysy, kuuntelemaan jää. Aina sulta kysy, tiedä makapää. Sä arvaloita yhä, kesken kerralleen. Kiitos Herra Pyhä. Ja kaikki. No niin, onko laulettu 6 minuuttia aikaa. Ja sitten evankona ja sitten toisella 5 päiväkohdassa. Seuraava päivän viikon ensimmäinen opetus naisissa olevit illakohdalla. Lukotin se ovi takana. Pelkää pelkäsi. Juutalaisen ystäväni Jeesus seisoo keskellä. Se jaasalla. Rauha teille. Tämä sanoma hän näytti heille kätensä ja kylkensä, elää ja vaatetta opetuslaisissa, kun he näkevät Herra Jeesus uudelleen. Rauha teille. Niko Isä, anna minua, niin lähetä minä teidän sanoja. Tämä on puhallasi, eikä kahtia sano. Ottakaa pyhä henki, jolle te annetaan tyyliä antaski hänelle. Niin oma aikansa anta, jota ei kyllä tee. Aikansa anta, hänen saa syntyä antaksi. 1.12. opetuslaisissa Toomas, jossa käytetään mies. Nimiä Timo ei ollut mulle joukossa, kun Jeesus tuli toisen opetuslaisissa kertomaan hänelle, me näimme Herran. Mutta Toomas sanoi, ei usko, jos näe, minä olen jälkeen. Hänen käsensä ja pystyi sormalla niin ja jos ei pystynyt käyttämään hänen kylkänsä, minä ei usko. Viikon kuluttua Jeesuksen opetuslaisissa olevan tässä puolella ja Toomas. Oli toisen joukossa oleva lukossa. Mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellä ja sanoi, rauha teille. Sitten hän sanoi Toomalle, älä ole epäuskolla, vaan
autetaan. Se, joka uskossa saa aika elämää. Vuoden on muutenkaan tullut tekoja. Jeesus teki opetellaan pystytään. Mutta Jeesus ei ole kirjoitettu tässä kirjassa. Tämä on kirjoitettu sysky, ettei uskota Jeesus ole Kristus Jumalan paikka. Ja teillä kun uskota, olisi elämän elää. Hänen nimensä tähden. No niin, tämmöinen evakko. Sitten me juhlitaan pääsiäisen jälkeen. Ensimmäinen päivä pääsiäisen laulu on Pilvi Mustavalmella. Pilvi musta valavalata. Kynttilä alkaa valassakin. Ai jälkeen päässä viikko. 104. Pilvi musta valavalata. Pilvi musta valavalata. Läpi kulkujen Herra Jeesus tulla voi. Kuollista anonsoon. Kuka tuskalle ja koskettaa. Kuka tuskalle ja koskettaa. Läpi kulkujen Herra Jeesus tulla voi. Kuollista anonsoon. Mistä riitamme hyvin leviää. Mistä riitamme hyvin leviää. Läpi kulkujen Herra Jeesus tulla voi. Kuolista anonsoon. Älä syytemme arvo korvato. Älä syytemme arvo korvato. Läpi kulkujen Herra Jeesus tulla voi. Kuolista anonsoon. Pyhä Henki lojola sydäme. Pyhä Henki lojola sydäme. Läpi kulkujen Herra Jeesus tulla voi. Kuolista anonsoon. No niin, Kristus elää taas. Totesi elää taas. Kristus nousi kuolesta. Totesi elää taas. Sitten otetaan päivä evakkomme. Herra meidän Jumalamme, sinä herätä poikansa kuolesta ja annakaan monitolasta ja juuresta. Hänen ylönousumassa ja auta meitä ottamaan uskonsa vastaan. Heidän on tulostansa. Avaa silmäni näkevä. Onko vapaata vieläkö tuolla tuoskamme salassa tai sakasvaitessa? Ja juhlassa rauhassa, kärkoja epäilystä, vaivansa uskomme ja eteen tunnustamme hänen Herransamme. Ja Jumalaske, kuulemme heitä paikasi. Kristustamme Herramme. No niin, tämmönen. Ei vaan kauan mennään jälkeen viikon valo, kynttilän valossa. Mennään tästä. Hyvää
Asias kaikille. Hyvää sunnuntapäivää kaikille. Ja ei sunnuntapäivää hyvää päivää.